korona-aikana opinnot on siirtynyt luonnollisesti kokonaan etäyhteyksillä. Ja tämä on tarkoittanut sitä, että porukka on aika yksin siinä, että miten ollaan tekemässä, kun ollaan siirrytty semmoisesta luentomuotoisesta tai ryhmätekemisestä oikeasti niin etäyhteyksien päähän. Opiskelijan maailma mun mielestä tällä hetkellä on hyvin erityyppinen siinä, että miten esimerkiksi aikaisemmin korkeakouluyhteisöihin on integroitu. Nyt vähän ollaan enemmän semmoisessa tilanteessa, että se on jokaisella on aika yksilökeskeistä niin kuin toi opiskelu. Ja silleen ohjauksella on ihan valtava merkitys siihen, että miten opiskelijat nyt integroituu ilman sitä semmoista koko ajan ympärillä valitsevaa korkeakouluyhteisöä ja niitä verkostoja sieltä, niin kuin se oman tutkinnonkin ulkopuolelta. Vuonna 2021 me Akavan opiskelijoissa keskitytään paljon hyvinvointiin liittyviin teemoihin ja esimerkiksi puhutaan jaksamisesta. Syksyllä me keskitytään enemmän sitten niin tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusteemoihin ja tullaan tekemään esimerkiksi videokamppista niin kuin näihin kokemusasiantuntijoita hyödyntäen. Mitä mä odotan tulevaisuudelta? Ihan tällä lähitulevaisuudelta mä toivon sitä, että me päästään mahdollisimman pian, mutta vastuullisesti semmoiseen normaalimpaan arkeen. Mä itse tällä tosi ekstroverttina ihmisenä niin kaipaan sitä mun yhteisön ympärille ja mä saan ihan valtavasti energiaa siitä, että mulla on nyt yksittäisiä kohtaamisia ja semmoisia enemmän ehkä sattumanvaraisia juttuja. Mä odotan tosi paljon sitä, että me päästään niin näkemään kasvokkain meidän omia toimijoita, meidän jäseniä. Sitä, että mä pääsen pallottelemaan ideoita myös niin niiden uusien ihmisten kanssa. Mun käytännön läheisesti terveistä opiskelijoille se, että jaksakaa vielä hetki. Mä itse ihan jaksamisen näkökulmasta sanoisin, että ottakaa tosi rohkeasti yhteyttä niihin teidän niin ammattilaisiin tänne ympärille. Kenenkään ei tarvii jäädä yksin ja se on ihan äärettömän tärkeää muistaa.